Moi, se on päättäjätepäjä, tapaa protatepäjä. Tämän videon aiheena tulee olemaan se, että antakaa mulle kysymyksiä. Varmaan jotkut jo tietää, niin eilen yöllä mun kanavalle tuli 1000 tilaa täyteen ja sitä varten mä tarvitsen kysymyksiä. Niin kun me lähdetään kuitenkaan itse siihen aiheeseen ollenkaan, niin ensimmäisenä mä totta kai haluan sanoa se, että kiitoksia paljon teille, jotka on tilannut mun kanavan, katsoo mun videota aktiivisesti, tykkää videoista, kommentoi videoihin ja kaikkea muuta. On niin kuin viimeinen tää kuukausi on ollut aivan jumalatonta rallia mun YouTube-kanavan kanssa. Kuten ehkä tiedät tätä, mutta noin kuukausi sitten mulla oli 100 tilaajaa täynnä. Seuraava asia, mitä on tapahtunut niin kuin nytten niin kuin kuukausi myöhemmin, niin mulla on tullut niin kuin kuukauden aikana olikohan se 903 tilaajaa. Mikä on siis aivan järjetön määrä, kun lähdetään miettimään niin kuin varsinkin sellaista kanavaa, mikä ei ole ennen ollut niin kuin tunnettu ensinnäkään mistään, ei ole tiedetty niin kuin mitään tästä kyseisestä tyypistä, joka pyörittää tätä kanavaa tai mitään vastaavaa, niin se on aivan jumalaton nousu aivan jumalattoman lyhyessä ajassa. Mä meinasin niin kuin yhdessä vaiheessa tähän niin kuin 0.5K kohdalla, eli 500 tilaajan kohdalla ja tällaisen GA-jutun, mutta sitten kun mä tajusin sen, että kun mulla oli ollut sinä ilta 480 tilaa, mä ajattelin, että huomenna mä teen GA-hommelin tästä, niin mä heräsin seuraavana aamuna ja mä totesin, että no mulla on lähes 600 tilaa tällä hetkellä, eihän mä kerkeä enää ollenkaan tähän mukaan. Mä ajattelin, että mä nyt säästän sitten tämän GA aina tänne 1000 tilaajaan asti. Mun pakko sanoa se vielä tässä, että varsinkin eilisilta oli niinku aika niinku järjetöntä menoa, sanotaan näin. Mä lähdin eilen tosi aikaisin nukkumaan, mulla oli eilen jonkun takia pää ihan helvetin kipeä jostain syystä koko loppuillaan. Mä lähdin aikaisin nukkumaan, mä heräsin jossain vaiheessa keskellä yötä siihen, että mun kaveri päätti soittaa mulle keskellä yötä ja sanoi mulle, että sulla on melkein 1000 tilaajaa täynnä sun kanavalla. Ja mä ajattelin eka silleen, että mä en uskonut sitä oikeastaan, koska mä niin kuin kävin katsomassa just ennen kuin mä lähdin nukkumaan, että mä kävin katsoa, että okei, mulla on tilaaja 940, se 1K lähestyy, mutta se ei varmaan huomenna vielä iske. Eli mä voin lähteä nukkumaan suunnattajalta, mutta yhtäkkiä mä tulin takaisin koneelle sen jälkeen, ja mä aukasin Social Playdia, ja mä tajusin, että okei, mulla on tilaajaa 998 tällä hetkellä. Totta kai mä en voinut enää sen jälkeen lähteä oikeastaan nukkumaan ollenkaan, vaan mä jäin päivystämään siinä vaiheessa tietokoneella, että milloin se vaihtuu siihen tasan 1000. Ennen sitä mä lähden vittu nukkumaan ollenkaan. Lopulta se kuitenkin sitten vaihtui siinä ja mulla oli jotenkin, en tiedä, mulle tuli jotenkin semmonen sanankuvaamattoman upea fiilis siitä, että oikeasti se tapahtui nyt. Kuitenkin nyt tilanne on se, että tällä hetkellä on siis 1000 tilaa täynnä. Vielä kerran kiitoksia tosi paljon teille, jotka tilaatte mun kanavaa, tykkäätte mun kontentista, toivottavasti tykkäätte jatkossakin ja näin poispäin. Halusin tehdä nyt tällaisen 1000 tilaajan spessuksi niin kuin tällaisen niin kuin GA-video, eli toisin sanottuna kysymyksiä ja vastauksia. Sen takia, että mä en oikeastaan ikinä puhunut hirveän paljon itsestäni tässä YouTube-kanavalla. Mä huomannut kanssa, että porukka on laittanut mulle tosi paljon kysymyksiä viime aikana kommenttikenttään. Vähän kaikenlaista, vähän laidasta laitetaan kysymyksiä. Ja mä en ole kuitenkaan lähtenyt vastaamaan niihin oikeastaan ollenkaan sen takia, että mä oon tiennyt niin kuin viime päivien aikana, kun tää nousu on ollut niin järjetöntä, että okei, kohta tulee se GA-video joka tapauksessa, niin mä haluan vastaa vasta siinä vaiheessa näihin kysymyksiin ihan kunnolla. Mikä on teidän tehtävä nyt, niin menkää kommenttikenttään, heittäkää mulle kysymys, että jos teillä on ollut aina jotain kysyttävää, mihin mä en ole ehkä ikinä vastannut teille YouTubesta tai jotain vastaavaa, niin nyt on teidän aika loistaa sen takia, koska mä tuun todennäköisesti vastaamaan siihen sun kysymykseen seuraavassa videossa, ja te pääsette sitten niin kuin vähän tuntemaan mua ehkä paremmin ja tietämään musta ehkä vähän enemmän ja kaikkea tällaista, että miettikää joku kysymys, heittäkää kommenttikenttään, mä todennäköisesti vastaan ensi videossa siinä. Te saatte tehdä 1K-spessu, mä saan tehtyä mun ensimmäisen GA ja kerrottua itsestäni vähän sillä tavalla ehkä enemmän teille eteenpäin, ja hommat lähtee rullaan sillä tavalla eteenpäin. Video alkaa muuten aika lailla olemaan tässä. Mä haluan vielä kerran sanoa, että kiitoksia tosi paljon tuhannesta tilaajasta, kiitoksia tosi paljon niille, jotka on heittänyt mulle kommentteja, jotka on tykännyt mun videosta, jotka seuraa ylipäätään aktiivisesti mun videoita. Se on niinku nykyään tosi siistiä tehdä videoita, koska mä tiedän, että tuolla on paljon ihmisiä, jotka katsoo kanssa sen mun videon, niin se jotenkin tuntuu niinku siltä, että todellakaan se aika ei mene enää hukkaan, vaan on semmoinen fiilis aina aamuisin, kun herää, että okei, mä tiedän, että on ihmisiä tuolla mun takana, jotka haluaa ehkä nähdä multa tänään videoon, ja mä palaan tekemään videoa, ja se tuntuu niinku tosi hyvältä vaan tehdä videoita, kun mä tiedän, että porukka myös katsoo niitä. Muuten tää video alkaa aika lailla olemaan tässä, pistäkää mulle kysymyksiä, mä vastaan niihin ensi videossa. Mä oon PRTTP, tapaa protatypää, nähdään seuraavassa videossa. Moi!